No niin, sepä oli hojo hojo. Elikkä nyt tehdään tämmönen, katsotaan lähteekö Mercedes tulille. Tämä on seisynnä, olisiko vuoden vaihteesta, oli pyörät jäätynä muahan kiinni. Katsotaan mitä Mercedes sanoo. Jumalauta, sehän lähti. Lampu josta palanna. Se oli jo silloin, kun seisomaan jäi se tuon takavalo on palana, vaikka kyllä se välähtää, siellä on joku mikä liene. En tiedä, mikä no toimiikos nuo pyyhkijät sitten. Toimi. Mitäs liikut? Onhan tämä leimassa oleva peli. Kaikki toimii. No tästä on hyvä lähteä. Katsotaan, onko pyörät jässä.